Moikka, miten menee? Mä voisin varmaan aloittaa tämän jakson ihan vaan kertomalla lisää itsestäni. Nyt kun ehkä useampi ihminen on törmännyt muhun somessa, musta on tullut uutisjuttu, niin mä luulen, että on aika paljon tämmöisiä valheellisia väittämiä musta liikkeellä. Ja ehkä sitä mun agendaakin tämän podcastiin ja muutenkin mun some olemisen kanssa ei ihan ymmärretä, niin kuin mä esimerkiksi ymmärrän sen. Ja en tiedä, johtuuko se just siitä, mutta on nyt ruvennut saamaan myös semmoista negatiivista kuormaa mun hartioilleni, vaikkakin suurin osa palautteesta on ollut semmoista iloista ja äh, ihmiset kiittelee mua, samaistuu mun tarinoihin ja selvästi arvostaa, mitä mä teen, kun mä suunnittelin aikaisemmin, että mä tuun puhumaan just tässä podcastissa kiusaamisesta ja mun epävarmuuksista, niin mä en kuvitellutkaan, että kuinka ajankohtainen aihe tämä olisi mulle. Mä kuvittelin, että mä olin päässyt yli mun menneisyydessä tapahtuneesta kiusaamisesta ja just siitä, että mä takerron mun epävarmuuksiin ja ne määrittää mut. Mutta kun nyt mä oon ruvennut saamaan vihaviestejä ja semmoista negatiivista kuormaa just itselleni, niin on tajunnut sen, että enhän mä tästä päässyt yli. Kiusaaminen vaan ei ole ollut pitkään aikaan osa mun elämää. Ja mä pohdin pitkään, että julkaiseksi mä minkäänlaista julkista avautumista tästä aiheesta, että näitä viestejä tulee ja just siitä, että nämä viestit loukkaa mua. Kaikki puhuu siitä ja ehkä koko somekulttuuri on vähän sitä mieltä, että tämmöisiin kommentteihin ei saisi ollenkaan kiinnittää huomiota tai puhua niistä. Että pitäisi vaan olla vahvana ja antaa tai jättää tämmöiset kommentit omaan arvoonsa. Ja sen jälkeen kun mä julkaisin tuon mun päivityksen, että tällaista tapahtuu mulle, niin mä sain myös sellaista, tai niin kuin, ei se ole varmaan palaute, mutta kommenttia siihen aiheeseen, että, että mun pitäisi kasvattaa paksumpi pinahkaa, että tällaista tämä vaan on. Mutta se saikin mut ajattelemaan, että miksi miks pitäisi olla jotenkin hemmetin vahva ihminen, mitä mä en ole. Et, miksi mä voin näyttää sitä, että, Ihmiset, miksi mä voin kertoa maailmalle, että ihmiset on ilkeitä tai että mua kiusataan ja nämä kommentit satuttaa mua? Miksi mun pitäisi olla jotenkin hemmetin vahva ihminen? Jos tässä maailmassa on niitä ihmisiä, jotka pystyvät jättämään negatiiviset kommentit taakseen tai ihmisten heitot kuuroille korville, niin on myös ihmisiä, jo joihin. Joihin tämmöiset kommentit osuu todella syvästi ja he ottaa ne henkilökohtaisesti, tuntee tosi raskaasti kaikki tuntemukset, miten niistä seuraa, valvoo yönsä. Niin miksi mun pitäisi olla hiljaa tästä asiasta? Kaikki viestit, mitä mä oon lukenut musta itsestäni, mun vartalosta, mun yksityiselämästä, niin mä uskon ne. Mä en ole kymmenen vuoteen miettinyt itseäni lihavana, mutta kaikkien näiden kommenttien jälkeen mä alan muistaa paremmin niitä tuntemuksia, mitä mulla oli yläasteella, kun mä koin olevani todella lihava. Ja lopulta sitten laihdutinkin kymmenen kiloa. Mä en ole niin vahva ihminen, että mä pystyisin, pystyisin sivuttamaan asiat, mitä musta sanotaan vaan mä uskon ne asiat. Mä otan ne henkilökohtaisesti ja herkkänä ihmisenä ne satuttaa mua. En mä rupea joka viha kommentin jälkeen tekemään mitään päivitystä, mutta tässä jaksossa mä haluan vaan totea sen, että kyllä mua satuttaa musta tehdyt ikävät kommentit, vaikka mä en niihin vastaiskaan. Ja näillä sanoilla avataan nyt sitten jakso kiusaamisesta ja epävarmuuksista. Mä oon Sonja Tirkkonen ja mä oon hiljaisin tyyppi huoneessa. Mä en oo siis koskaan nuorempana uskaltanut sitä sanoa kenellekään oikein, että, että mä koen kiusaamista. Ja kaikki tämä, mitä nyt on tässä lähipäivinä niin tapahtunut, ja näitä kommentteja, mitä kuulee just siitäkin, että, että pitäis vaan jättää ne kommentit oman arvoonsa, ja sivuuttaa ja kasvattaa just se, Paksunahka, niin ne vaan niinku tulee vaan mieleen ne kaikki muistot ja just ehkä syytkin, miksi mä en ole uskaltanut puhua kenellekään nuorempana näistä aiheista. Koska just sun pitää olla vahva, sun pitää kestää kaikenlaista. Et mieluummin niin neuvotaan jollekin nuoremmalle niin kuin mäkin on vielä nuori, et kasvata kovempi pintakuori kuin et Kiusaajat saisi jonkinlaisia seuraamuksia siitä, että ne just käyttää verbaalista väkivaltaa vaikka netissä tai ihan vaikka kiusaamista siellä koulussa. Et mä en ihan ymmärrä, miksi tätä, miksi tätä asiaa vähätellään, vaikka toisaalta siitä puhutaan tosi paljon, että, että kiusaaminen seis. Mutta sitten voidaan vaan niinku sanoa tämmöinen lausarus että sitä se on. Ja vähän niinku hyväksyä se, että jos sä saat jotain hyvää, niin sä saat myös pahaa. Et se on ihan normaalia, että muhun kohdistetaan netissä verbaalista väkivaltaa. No big deal. Musta tämä on vaan todella niin kuin surullista, että tämmöinen kulttuuri on vähän niinku somessa. Ja itse asiassa nyt kun mä oon ruvennut pitämään vaikka TikTok-livejä ja sitten siellä on näitä anonyymejä, laittamassa mulle tosi ikäviä viestejä, niin sekin, että jos mä ilmi annan jonkun just anonyymin, joka sanoo mulle, että vaikka, että mä oon huora, niin mulle tulee parin päivän päästä viesti, että ilmi on tosi oli aiheeton. miten voi olla, että tällainen käytös vaan sallitaan niin kuin netissä. Mä en vaan pysty käsittämään mun mielestä vaan pitäisi olla niin kuin nollatoleranssi. Jos sä meet haukkumaan caps lockilla tuntematonta ihmistä huoraksi, niin se, se olisi mun mielestä ihan suoraan vaan esto koko paikkaan. Mut yleinen mielipide on vaan se, että no tollasi on aina. Tämä on varmaan jotenkin, mitä mä en tule koskaan tajumaan, koska mä oon vähän tällainen sinisilmäinen ja ehkä joku voisi sanoa, että mä oon niin kuin just maailman parantaja hihhuli. Mutta sitäkään mä en niin kuin pysty ymmärtämään, että kun ihminen, joku ihminen menee laittamaan vaikka tuollaisen viestin, ja sit jos nyt sitä vaikka purkaa <laughs> vähän enemmän, niin siellä sen viestin takana on jokin ajatus sen ihmisen päässä. Ja luultavasti se on se, että hän haluaa loukata oikeasti sitä toista ihmistä, joka saa sen viestin. Niin mä en, mä en niin kuin vaan pysty ymmärtämään. Et mikä saa ihmisen tekemään jotakin tällaista. Ja tästä siis tosiaan, jos mä mietin niitä mun menneisyydessä tapahtuneita kiusaamiskokemuksia, niin musta tuntuu, että siellä on myös ollut vähän semmoinen samanlainen meininki, että on tavallaan katsottu sormien läpi sitä, mikä on ehkä saanutkin, mutta vähän niin kuin... Mulla on ehkä jäänyt semmoinen tosi hämärä kuva siitä, että onko mä oikeasti kiusattu, Tiedäks mä edes mitä kiusaaminen on? Koska just jos mä oon mennyt sanomaan, että mä, mä en, mä en niinku, mut on niinku jätetty ulkopuolelle tosta porukasta. Mä luulin, että noi oli mun kavereita. Niin aina se reaktio on ollut joku sellainen, että no perusta joku uusi kaveri, jengi Tai oo se, et niinku yksinässä, että mihin sä tarvit niitä. Niinku mä ymmärrän sen, että ei tietenkään ei, ei niinku voi mennä pakottaa ihmisiä olemaan niinku sun kanssa. Mutta ei nämä ihmiset, jotka mua on kiusannut, niin ole koskaan saanut siitä mitään seuraamuksia. Että ne on tehnyt mulle väärin. Ja sitten vielä, jos mä oon mennyt niin kuin vaikka sanomaan semmosista kiusaamiskokemuksista jollekin vanhemmalle. Että, niin kuin, että musta on niin kuin nimitelty tai niin kuin puhuttu, puhuttu rumasti mun ulkonäöstä tai jotain. Niin siihen on tullut joku semmoinen reaktio, että ne on vaan sulle kateellisia tai... Ne haluaa olla niin, niin kuin sä. Niin ei ihme, että mä oon ollut todella niin kuin hämmentynyt mun ajatusten kanssa. Ja just mä oon paljon miettinyt sitä, että mit, m milloin mä voin sanoa, että mä oon kiusattu. Että onko se vaan tää ikävä tunne mun sisällä, surullinen tunne, se että mä oon yksin. Vai pitäisikö sen kiusaamisen olla jotenkin oikeasti väkivaltaista tai selvästi näkyvämpää. Että mä, et mä, et mä saisin sitä, mitä mä ha, niinku toivoisin aikuisten vaikka tekemään, kun mä oon lapsi. Että et näin joutuisi niinku, kohtaamaan jotain seurauksia nämä ihmiset, tai tietäisi, että ne satuttaa mua. Nyt näin aikuisena, kun mietin kaikkea, mitä on tapahtunut, niin kyllä mä toivoisin, että mä olisin nuorempana pitänyt enemmän meteliä tästä. Että oikeasti olisi tullut jotain seuraamuksia. Että ei nämä ihmiset voisi vaan niin kuin jatkaa elämäänsä, niin mitä ei olisi tapahtunut, tietämättä, että ne on oikeasti jättänyt jonkinlaisen arvenkin muhun, mitä mä yritän niin kuin korjata pikkuhiljaa joka päivä. Ja ehkä senkin takia mä koen, että mulla on, niin kuin, tai mul on niin kuin tarve kertoa ihmisille tai ilmiantaa just, että nyt muhun kohdistetaan vääryyttä, koska... Mä en ole sitä aikaisemmin niinku uskaltanut tehdä ja tajuta ja vähän niinku jopa kadunkin sitä, että en sitä tehnyt nuorempana. Ja esimerkiksi mun, mun työpaikallani on ollut sen, pari sellaista tilannetta, että et musta on niinku sanottu ikäviä asioita. Ja ehkä näin jälkeenpäin mietittynä, niin nämä ihmiset ei ole tajunnut. Ei ole tajunnut luultavasti ees, että ne asiat, mitä ne on sanonut musta, on oikeasti loukannut mua tosi syvältä. Ja luultavasti sekin syy, että ne loukkaa mua tosi syvältä, on se, että musta on niin kuin aiemminkin... Että ne on, ne on aiempia arpia, mitä mä yritän vieläkin korjata. No, kuitenkin, nyt kun tosiaan aikuisena on yrittänyt nostaa vähän halota ja pitää tosiaan... ...kovempaa ääntä tästä asiasta, niin on sitten aina sopinut mun esimiehen kanssa, että pidetään sitten keskustelu tästä aiheesta, ja tällä tavalla mä oon saanut, saanut jonkinlaista semmoista, mitä mä olisin toivonut silloin nuorempanakin, Et se toinen ihminen on tajunnut sen, että se on oikeasti loukannut mua, ja ei ole jatkanut sitä touhua, ja ihan vaan tuommoinen pieni asia, että se toinen niinku tajuaa ja lopettaa, niin on tehnyt todella paljon hyvää mussa itsessäni. Että olisin kyllä toivonut, että olisin voinut nuorempana istua kasvukkaan mun kiusaajan kanssa ja kertoa sille. Tai joku toinen olisi voinut niinku puuttuu siihen ja niinku saada sen toisen ihmisen käsit käsittämään, että on väärin, mitä sä teet. Ja just, että sanat jättää arven. Ja tosiaan nykypäivänä mulla on täysin nolla to toleranssi tähän touhuun ja Toivottavasti sitten joskus voin omalle lapsellennekin vähän enemmän antaa eväitä siitä, että puhu ääneen kokemuksista. Ja sitten just tätä, että kiusaaminen oikeasti jättää elinikäisen arven, jos on yhtään herkempi yksilö kyseessä. Koska sitäkin itse asiassa paljon kuulee, että jos mä oon just avautunut siitä, että hei. Ei tuntunut hyvältä mussa tämä, tuntuu jopa just kiusaamiselta joku tietty juttu. Niin sitten nämä ihmiset puolustautuu sillä, että heidän mielestään se ei ollut kiusaamista. Ja meitä on erilaisia ihmisiä, että totta kai tällaisia tilanteita varmasti on paljon maailmassa. Että joku toinen kokee ikävänä asiana jonkun jutun sanomisen kun toiselle se on ihan vaan niinku perusläppää. Mutta sitten jos oikeasti joku tulee sanomaan sulle, että musta tuntuu, että sä loukkasit mua tai niinku just, että tulee avautumaan siitä, että, että sun tekos on satuttanut mua, niin kyllä mun mielestä se pitäisi ottaa sit vastaan ja niinku oikeasti pahoitella ennemmin kuin rupee puolustautumaan, koska pahempi paikka se sille ihmiselle on, ketä avautuu siitä. Sanoin tuossa jakson alussa, että just nyt on alkanut tulla pintaan näiden viestejen myötä ne vanhat ajatukset ja mielen maisema. Mutta onneksi kuitenkaan ei enää kom kommentit ja viestit niin paljon vaikuta muuhun kuin olisi vaikuttanut silloin, kun mä olin nuorempi. Että jos mä oikeasti vertaan itseäni siihen nuorempaan minuun, niin mä olin niinku todella epävarma itsestäni. Mä Esitin jotakin, mitä mä en ole. Mä en ikinä uskaltanut olla tyhmä, joten mä esitin, että mä tiedän vaikka jostakin asiasta, mistä puhutaan, vaikka oikeasti mä en tiennyt. Että jos joku kysyisi multa, että tiedäksä mikä se on, niin mä sanoin, että tiedän, koska mä en halunnut olla tyhmä. Ja nuorempana esimerkiksi tunteiden näyttäminen on ollut sellaista, että se on, mä oon kokenut sen niinku huonona piirteenä itsessäni, että mä näytän sen, että mä oon herkka ja tunteellinen. Ja sitten nämä kaikki kehon, kehon, asiat, vartalo. Se on, vaan, se on vaan jännä asia, että vaikka sulla on päällä XS, niin sä voit silti ajatella, että sä oot lihava. Ja nyt itse tähän aiheeseen, vaikka tämä nyt tavallaan liity tämän jakson aiheeseen, niin nyt mä oon ehkä törmännyt vähän enemmän siihen TikTokissa vaikka, että ihmiset on vähän Niinku, no, hmm, miten mä nyt selitän tämän, pettyneitä sellaisiin ihmisiin, jotka puhuu siitä, että kokee olevansa lihava sellaisen ihmisen seurassa, joka on näyttävästi lihavempi. Mä ymmärrän sen ajatuksen siinä takana, että se toinen voi kokea, niinku, kokee, kokea että itse tuntee, huonompia fiiliksiä kuin sen toinen, ja, ja että se toinen voisi sanoa vaikka sen vaan sen takia, että sitä kehuttaisi. Mutta ihan oikeasti, vaikka mä käytän XS-vaatteita, niin mä koen, että aina välillä sitä, että et, niinku mä en tykkää vartalostani, ja mä en pidä tästä niinku trendistä, että sitten tavallaan mulla ei olisi oikeutta tai niinku puheenvuoroa sanoa yhtään mitään tästä mun ahdistuksesta Vartalin kanssa, vaan koska mä oon pienempi kuin joku toinen siinä seurassa. Mutta takaisin tähän aiheeseen. En sillä tavalla yhtään ihmettele, että ihmiset muokkaavat yhä enemmän ulkonäköään. Että ehkä just ennen tätä. Mun uutisjuttua ja näitä ikäviä kommentteja itsestäni, niin enemmän se mun ajatusmaailma oli sitä, että, tai niin kun mä en ihan tiedostanut sitä, että mitä kaikkea siellä voi olla niin pinnan alla, että ihmiset just muokkaa ulkonäköään enemmän ja enemmän. Mutta tää, että ihmiset, jotka ei tunne mua, jotka on nähnyt ne muutama, muutama, muutaman kuvan musta jossain sanomissa, niin kokee oikeudekse, oikeudekseen puhua just lihavana ja kaikkea tällaista. Niin en yhtään ihmettele, että ihmiset kokee yhä enemmän paineita siitä, miltä ne näyttää. Jos joku kysyisi nyt multa, että miten musta on sit tullut tämmöinen, että mä niin pystyn puhumaan tästä aiheesta ja just olla avoin mun epävarmuuksien kanssa ja sitten hyväksyä ne ja muuta, niin mä en oikeastaan edes osaisi sanoa, että mikä, mikä on ollut semmoinen tekijä, että että mä pystyn tähän. Että miten mä oon niinku päässyt sieltä tosi ankeasta paikasta tämmöiseen todella paljon valoisempaan paikkaan, vaikka ihan vaan suhteessa itseeni tai muuten vaan mun mielen maisema. Silloin kun katkas niinku suhteita ihmisiin, jotka oli niinku ikäviä mulle, niin silloin mä ajattelin kyllä, että tästä alkaa niinku mun... Niin kuin parempi elämä ilman sellaisia ihmisiä, jotka tekee mulle väärin. Mutta niin kuin mä puhuin siinä varmaan mun kaverittomuusjaksossakin, niin mä en oikeastaan tiedä, että kumpi on niin kuin pahempaa olla yksin vai sitten olla semmoisessa seurassa, mihin sua ei ehkä haluta. Et ainakin sulla olisi joku piiri siinä, jos sulla niin olisi siinä ympärillä ihmisiä ei tarvitsisi olla niin yksin. Mutta vaikka en osaa sanoa, että mikä on ollut semmoinen tekijä, että mä oon ruvennut kehittämään itsestäni vähän niin kuin parempaa ihmistä, niin sen osaan sanoa, että olen paljon onnellisempi tällä hetkellä. Vaikka vieläkin mä niin kuin kamppailen tiettyjen asioiden kanssa, niin kuin on varmasti käynyt selväksikin, niin silti todella paljon paremmassa paikassa kuin nuorempana. Ja mä toivon, että tästä jaksosta ei ole nyt jäänyt semmoista kuvaa, että, että ajaisin semmoista agendaa, että mitään ei saa sanoa. Ja että ihmiset vois just provosoitua tästä. Koska mä oikeasti vaan toivon, että ihmiset pystyis niinku tunnistamaan paremmin tulevaisuudessa kiusaamista ja niinku puuttumaan ja ehkäisemään nuorten mielen niinku terveyden ongelmia ja vaikka sitä negatiivisen minäkuvan syntyä, mistä mä puhuin viimeksi. Ja vaikka mä en osaa sanoa, että mikä on mulle se tekijä ollut, että musta on, mä oon päässyt tänne valoisalle puolelle, niin tota... sen verran osaan sanoa, jos siellä nyt joku kuuntelija niin miettii näitä samoja asioita, niin on se, että mä oon niin tunnistanut sen ikävän tunteen itsessäni ja tunnistanut sen, miten se vaikuttaa mun tekemisiin, mun ihmissuhteisiin, mun ajatuksiin, miten mä puhun itselleni. Niin sit kun mä oon tunnistanut sen ja osannut sit muuttaa sitä, niin ehkä se on niin ollut ainakin yksi semmoinen merkittävä tekijä, mikä, mikä on edesauttanut tätä. Ihan vaikka siinä, että jos haluaa lähteä niitä unelmia tavoittelemaan, niin ei se vaan onnistu, jos sun pään sisällä on se suurin kriitikko ja vihaaja. Mutta tosiaan vaikka mä sanoin, että se ihmisten tai ihmissuhteiden katkaisu ei ole niinku ollut semmoinen tekijä kuitenkaan, niin sillä tavalla se kuitenkin vaikuttaa mun elämässä, että mä ainakin oon sataprosenttisesti varma, että ihmiset, jotka nyt, nykyään niinku mun elämässä on, ei tahdo mulle mitään pahaa vaikka ne olisi vain puolituttuja ja näin, niin mun ei tarvi miettiä, kun ehkä nuorempana sitäkin miettii tosi paljon, että onko toi oikeasti mun kaveri vai puhuuko se oikeasti mun selän takana niin kuin pahaa musta tai tällaista. Niin ei tarvi sellaisia asioita niin kuin käsitellä päänsä sisällä. Mut niin, ehkä se suurin syy, miksi mä en ole uskaltanut niin kuin puhua ääneen, pitää ääntä tästä, että niin kuin mua kiusataan, mua on kiusattu, on se, että kun on siellä varhaisessa nuoruudessa ollut sellaisia kokemuksia, että kun on avautunut tästä aiheesta, niin siihen on reagoitu tosi välinpitämättömästi. Että on just sanottu, että no me hankkimaan uusia kavereita tai järjestä omat bileet. Tai sitten just, että älä, no älä, sitten ole niiden ihmisten kanssa, jos ei ne halua olla sun kanssa. Niin ehkä se, siitä on tullut jotenkin sellainen vääristynyt kuva omassa mielessä, että no, että ehkä mä en ole kiusattu. Että, että just se on niin kuin, niin, ikävästi se on heitetty lapselle se vastuu siitä, että kiusataanko sitä. Ja sitten mä oon tosi paljon niin kuin miettinyt sitä nuoruudessa, että oonko mä kiusattu vai niin kuvitteleekö mä vaan päässäni. Ja eikö kukaan oikeasti näe. Mutta nykyään tosiaan, jos musta vaan niin kuin tuntuu ikävältä, niin mä koen sen kiusaamisena. Ja, ja tämmöinen työkalu niin oikeastaan sanottamisesta, että kun sanottamisessa ainakin itse paljon katson sitä, että mitä siellä rivien välissä on, niin ihan vaikka just jossain joku kommentin, niin kyllä mä yritän niin purkaa sen pieniin osiin, että mä näen sen kommenttien rivien välistä sen, että mitä, mitä tunnetta se ihminen haluaa oikeasti välittää mulle, ja niinku mitä se oikeasti haluaa sanoa sillä, että jos vaikka just se on se huora kommentti, niin en mä oikein näe, että siinä voisi olla mitään muuta kuin, että tämä ihminen on halunnut aiheuttaa mulle paha fiilistä tai niin kuin just aiheuttaa jotakin negatiivista mussa. Jos tähän jakson loppuun vielä yrittäisin jotakin neuvoja antaa kenelle tahansa, ketä tätä kuuntelee tai en mä tiedä, jotenkin puhu tälle maailmalle, että mikä estäisi kiusaamisen, niin ainakin yksi asia olisi semmoinen, että niinku pienempiinkin asioihin oikeasti puututtaisi sillä tavalla kuin, isompiinkin. Ja no musta tuntuu, että ehkä senkin takia on niinku aiemmin reagoitu sillä vähän välipitämättömästi, että ei ole niinku jaksettu lähteä siihen. Että on haluttu niinku välttää se, mutkikkaampi tie, mikä on oikeasti sit vaan niinku tehnyt mun elämästä mutkikkaampaa. Että kyllä mä ihan oikeasti toivoisin, että toi sama malli, mitä mä esimerkiksi mun työpaikalla käytetään, niin olisi ollut siellä vaikka, ihan vaikka päiväkodista asti, että oltaisiin sitten niinku Puhuttu auki ne asiat. Tarkoittiiko se toinen mulle pahaa oikeasti? Ja näin. Kummankin se kummankin puoli tarinasta. Ja sitten se, että kun just tosiaan koulumaailmassa mut on tosi usein jätetty ulkopuolelle, niin no tietysti mun olisi pitänyt puhua siitä enemmän, eikä vaan sitten lukkiutua ja olla itsekseni. Niin en mä tiedä. Varmaan siihenkin olisi toi keskustelu auttanut, että se toinen olisi niinku ymmärtänyt, että musta tuntuu ihan törkeän pahalta toi, mitä sä teit mulle. Eikä vaan oikeasti niin, että tämä ihminen ei edes tiedä, että mä koin, tai musta tuntuu to todella pahalta hänen tekonsa mua kohtaan. Ja sitten hän voi vaan unohtaa tämän tapahtuman, kun mä vielä muistelen vanhempana tätä tapahtumaa niin kymmenen vuoden takaa. Ja no sit oikeastaan ehkä siinä mun koulujaksossa mä puhuin aika paljon siitä, että, että jos kaikki niinku arvostaisi toisiaan, jakais samat arvot, kunnioittaisi niinku toisten omia juttuja ja olisi enemmän semmoisia ryhmä, ryhmäytymisjuttuja ja jaettaisi niinku kuulumisia luokan kesken vähän niin isona ystäväporukkana kuin sitten, että on vaan niinku yhdet luokkalaiset ja sitten niillä on ne tietyt kaveriryhmät, niin luultavasti sekin auttaisi todella paljon. Mutta hei, mä en tiedä oikein enää, mitä mun pitäisi sanoa tästä aiheesta yhtään enempää. Mä en siis vaan niinku ymmärrä kiusaamista, mä en ymmärrä sitä, että, että voi olla joku ihminen, joka haluaa niinku välittää semmoisen tosi negatiivisen fiiliksen toiselle, vaan koska voi. Tai niin mä en edes ymmärrä, mikä siellä on niin sit taustalla. Ja sitten toisaalta niin kun, musta vaan väsyttävää sit kuulla tämmöisiä niin lohdutuslauseita, että no se on vaan kateellinen sulle tai no niillä ei ole muuta tekemistä tai jotain niin tällaisia. Kyllä siellä on nyt pakko olla joku muukin asia, niin, niin, mä vaan, niin, kun, niin mä vaan pääsen tästä yli. Enkä pysty ymmärtämään ihmisiä. Mutta hei. Siis nämä negatiiviset kommentit ja viestit, ne on, ne on ollut varmaan alle prosentti siitä kokonaisuudesta, mitä mä oon saanut viestejä ja palautteita ja kommentteja ja ihania niin kuin samaistumistarinoita. Siis mä oon aivan älyttömän kiitollinen jokaiselle teistä, joka on laittanut mulle viestiä. On tullut sähköpostia, on tullut Instagram-viestiä, TikTok-kommentteja, Facebookissa yksityisviestejä, no <laughs> niin... Ehkä laittakaa nytkin muuallekin Facebookiin, mä en siellä niin kahvasti kuitenkaan käy. Mut, mutta kuitenkin, olen lukenut aivan jokaisen, en ole vielä ehtinyt varmaan vastaamaan kaikille, enkä tiedä, ehdinkö vastaamaan ikinä kaikille. Mutta pyrin ainakin tykkäämään jokaisesta viestistä. Kiitos aivan älyttömästi. Tässä oli tämän viikon jakso ja tällä viikolla ei tule äänestystä seuraavan viikon jakson aiheesta, sillä ensi viikolla me käsitellään unelmia ja menestymistä. Mutta hei, jos et seuraa mua Instagramissa tai TikTokissa, niin sieltä löydät mut nimimerkillä Sonja Helmi Tirkkonen. Mulla on myös tosiaan Facebook-sivut Sonja Tirkkonen nimellä. Ja voit myös laittaa sähköpostia sonjahelmitirkkonen at outlook.com. Tässä oli tämän viikon jakso Hiljaisin tyyppihuoneessa podcastia.